rentous plus helppous plus katsastus. Yhteistyössä. Heikki Liedes, tiukka taisto, kommentit pelistä. No, nollalla maalilla vaikea voittaa, mutta mun mielestä ihan pelattiin ihan ok lätkää, ei ollut mitään sinänsä mitään suurta notkahdusta tuossa pelissä, mutta paikkoja luotiin kyllä, mutta ei tehty maaleja. Viime matseissa on puhuttu tunteesta, tänään se ei oikein ollut viime matsien tasoa. No ei ollut joo, ehkä se oli sitten se viimeinen, mikä meillä jäi siinä, että ei oltu ihan ytimessä sillä tunnepuolella, niin maalipaikatkin sitten jäi käyttämättä ehkä sen takia. Teikäläistä toki pitää kommentoida, että pelasit kuin tietty Komaro konsana. No se on ihan kovasti, koitetaan tsempata ja luistella ja tänään meni ihan ok. Tästä jatketaan huomenna rakasta paikallisvastustajaa vastaan. Joo kyllä, ne on aina hienoja pelejä paikallispelit, että ei paljon parempaa voi liigakiekkoilija saada runkosarjan aikana. Ne on aina hienoja pelejä, mitkä on kyllä mahtava päästä pelaamaan. Jes, kiitos. Kiitos.